Mikko RC Tootsilta, terve! Tänään olemme kertomassa teille turvallisuusasioita. Kopterit ovat suuria ja vaarallisia. Tämän lisäksi ne pitävät pahaa ääntä. Tämä voi myös pelästyttää pientä kulkijaa tuolla koirapuistoissa ja vaikka muissa paikoissa. Lisäksi koptereilla lennetään tänä päivänä hyvinkin vaarallisesti, muun muassa inverttinä, ja niillä jopa peruutetaan inverttinä. Huimaa, eikö totta? Tämän vuoksi turvallisuusvarusteet myös koptereissa tulee tuottaa ajan tasalle. Ehdotankin siis, että myös koptereihin laitetaan peruutusajoa varten peruutustutka. Ja muistakaa tämän viikon Logic Switch räjähti vapaasti!